Maalivahdin perusasento. Aloita seisten ja valvo pelitilannetta. Kun vastustaja lähestyy, polvistu ja valmistaudu torjuntaan. Torjunta-asennossa pidät toinen jalkasi sivulla ja toinen haarojen välissä. Täten peität lattia pitkin ammutut laukaukset. Liuu aavistuksen verran eteenpäin. Seuraa peliä ja liiku pienillä sivuttaisliikellä polviesi varassa. Pidä molemmat kätesi valmiusasennossa siten, että pystyt torjumaan sekä matalat että ylös suunnatut laukaukset. Kun liikut sivuttain, kosketa lähimmällä kädelläsi tolppaa, täten tiedostat paikkasi maalialueella. Aseta jalkasi lattia vastaan, kun sinun täytyy tehdä nopeasti leveämpiä sivuttaisliikkeitä. Tässä asennossa peität mahdollisimman ison osan maalista ja voit torjua kaiken tyyppiset laukaukset. Hienosäädä asentoasi jaloillasi sivuttaisliikkeen jälkeen.